Moikka! Tänään on uuden vuoden aatto, vuoden viimeinen päivä, 31.12.2020. Miten sun vuosi 2020 meni? Se oli, ajattelen, että se oli varmaan meille kaikille vähän erilainen vuosi. Erityinen vuosi. Se ei ollut semmoinen, mihin me ollaan totuttu, vaan me jouduttiin muuttamaan monta asiaa meidän elämässä. Jos sulla tulee nyt heti mieleen joku erityinen asia, niin sä voit kirjoittaa tonne chattiin. Mun vuosi 2020 alkoi oikeastaan ihan tavallisesti, koska mä olen tehnyt jo pitkään etätöitä. No, uutisista me kuultiin, että Wuhanissa Kiinassa koronavirus alkoi ja kevääseen mennessä se oli levinnyt jo ihan kaikkialle maapallolla. Ja se vaikutti meidän töihin ja elämään sillä tavalla, että me ei olla voitu tavata ystäviä ja sukulaisia, matkustaa samalla tavalla kuin aikaisemmin. Mä ainakin itse olen tänä vuonna kyllä tavannut mun ystäviä, mutta mä olen tavannut vain tiettyjä ystäviä livenä ja tavallisesti aina ulkona. Meillä on voinut olla sellainen vaikka grillillä jotakin ollaan tehty yhdessä, tai sitten nytten joulun aikaan tapasin perhettä vain ulkona, juotiin glögiä, tai sitten ystävät ovat tulleet ulos ja ollaan tavattu vain pihalla. No, mun työt, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin mun työt ovat olleet etätöitä aika pitkään. Gimaran töitä tehdään vain verkossa, mutta korona aiheutti sen, että mä olin tosi kiireinen koko viime kevään, koska mulla oli mahdollisuus auttaa aika monia opettajia ja organisaatioita myös siinä, miten tehdään työtä verkossa ja miten opetetaan verkossa. Se oli aika shokki monelle koululle ja siinä tarvittiin apua. Ja meillä oli kokemusta siitä jo pitkältä ajalta, niin sitä kokemusta oli helppo jakaa. Myös te Gimaran asiakkaat kysyitte, että mitäs nyt? Nyt mä en voi osallistua kurssille livenä. Niin keväällä mä järjestin yhden suomen kielen kurssin, myös sellaisen maksullisen, johon sai tulla, mutta tavallisesti mä en nyt viime aikoina ole Gimarassa sellaisia järjestänyt, mutta keväällä koronan takia oli yksi sellainen. No, Gimaran YouTube-kanava on kasvanut ja varmasti ensi vuonna se kasvaa edelleen. Kiitos siitä teille. Me järjestetään Gimarassa kyllä free-tunteja ja meillä on erilaisia etuja, joista mä haluan kysyä teiltä, jos on sellaisia opiskelijoita, jotka haluaa advanced-tunteja, niin kysykää minulta. Ja Xenia haluaisi tarjota beginner 1 tunteja, eli ihan aloittaville. Ilmoittautukaa sieltä YouTuben kautta, niin voi tulla opiskelemaan Gimaraan ilmaisia tunteja tai sitten superedullisia tunteja. Mutta kursseja me emme tarjoa myös ensi vuonna. Se miksi, niin mä olen myös muualla töissä, eli mä olen Lab-ammattikorkeakoulussa osa-aikaisesti
80% mun työajasta on siellä, oli tänä vuonna ja on myös ensi vuonna. Vuonna 2020 mä päätin 2 projektia, eli loppui 2 projektia. Ja toinen niistä oli sellainen, jossa maahanmuuttajat oppivat yrittäjyyttä. Ja mä voisin näyttää, täällä on, me kirjoitettiin tuossa Läbin töissä 2 kirjaa ja tällainen kirja tehtiin siellä. Tämä on opettajille, jotka haluavat opettaa maahanmuuttajille yrittäjyyttä, niin tuon kirjan avulla on helppo aloittaa, mutta myös jos itse ajattelet, että sä voisit olla yrittäjä Suomessa, niin tuossa projektissa me tehtiin kurssi, online-kurssi, joka on täysin ilmainen. Eli sä voit opiskella 10 opintopistettä tuolla yrittäjäkurssilla. Mun tiimin kanssa kirjoitettiin myös toinen kirja. Siellä on 1 artikkeli yhdestä projektista, joka myös alkoi tänä vuonna. Eli niitä on yhteensä 5. 3 olemme tehneet enemmän nyt tuossa syksyn aikana. Ja kaikki ovat maahanmuuttajaprojekteja. Minä ja mun ystävät perustettiin myös 1 yhdistys, joka vie eteenpäin osallisuutta, maahanmuuttajien osallisuutta. Eli jos sua kiinnostaa tulla mukaan yhdistystoimintaan, niin tervetuloa myös Oveton ry:n toimintaan. Mulla on siis 2 sijoituslasta ja toinen heistä muutti toukokuussa omaan kotiin. Hän täytti 18 vuotta ja siinä oli 1 muutto ja samalla mun toimisto muutti tänne mun asuntoon, missä me nytkin ollaan. Ja siinä oli 2 muuttoa samaan aikaan. Ja tämä asunto on myynnissä. Me laitoimme tämän myyntiin, mutta vain 1 perhe on käynyt katsomassa ja ei tykännyt tästä asunnosta, niin me voi olla, että meidän täytyy myydä tätä asuntoa vielä pitkän aikaa. Katsotaan, milloin mä pääsen itse muuttamaan. En ole kovin toiveikas, että vielä 2021 asunto myydään, mutta toivottavasti. Ja sitten mä voitin 1 oikeusjutun. Se oli positiivinen asia tänä vuonna. Terveysasiat. Mä teen tosi paljon töitä ja joskus teen pitkää päivää, mutta että säilyy balanssi ja että pysyy hyvässä kunnossa, täytyy myös nukkua paljon ja liikkua. Ja mulla on tällainen sporttikello ja se kerää dataa siitä, mitä mä teen. Niin mä olen nukkunut 2420 tuntia viime vuonna. Oletko sä laskenut, paljonko sä nukut? Ja mä olen kävellyt tai juossut 1380 kilometriä, joka tarkoittaa yli 2 miljoonaa askelta, steppiä. Ensi vuonna mä toivon, että tulee vielä enemmän. Ja yksi asia, mikä oli ihanaa, koska mä olen aina tykännyt juosta. Mä viime kesänä kokeilin, voinko mä vielä juosta. Ja se meni hyvin ja paikat eivät tulleet kipeiksi. Niin nyt ehkä talvella on liukasta, ei voi juosta yhtä paljon, mutta kuitenkin
voi jatkaa sitä juoksuharrastusta. Ja olin myös improvisaatio-tanssikurssilla, josta mä tykkään tosi paljon. Toivottavasti myös ensi vuonna on mahdollista. No, mitä sitten, tai mikä meni hyvin viime vuonna ja mitä voisi parantaa ensi vuonna? Niin mä ajattelen, että vuonna 2020 meni aika monet asiat kuitenkin tosi hyvin. Oli mahdollisuus auttaa monia ihmisiä ja ihmiset olivat iloisia avusta. Eli saattoi auttaa ihmisiä sekä työssä että myös tehtiin muutamia työpaikkoja maahanmuuttajille. Ollaan viety asioita eteenpäin. On tullut tosi hyviä verkostoja ja uusia hyviä ihmisiä. Ja mitä voisi parantaa, niin se liittyy tähän kalenteriasiaan. Eli kun mä teen töitä tosi monen organisaation kanssa, niin joskus on vaikea fiksata aikatauluja sillä tavalla, että kaikkien ajat sopii. Mä yritän valita paremmin, mä yritän valita sellaisia töitä, jotka ovat merkityksellisiä minulle, tärkeitä minulle ja joissa mulla on jotakin, mitä mä voin antaa. Ja yritän valita pois, vähentää sellaisia töitä, jotka eivät ole mun fokuksessa nyt. Mä haluan tehdä tutkimustyötä ja mä haluan myös oppia lisää. Mä haluan opiskella lisää ja haluan kehittää uusia asioita. Se on mulla fokuksessa ensi vuonna. Ja mitä skenaarioita on, niin tietysti jos sairastuu tai on jotakin sellaista, että aikataulu täyttyy liian paljon tai mä valitsen huonosti, niin ne on mahdollista. Ne voi olla sellaisia, mitä mä vähän pelkään, mutta yritän tehdä parhaani. Mahdollisuuksia ensi vuonna on tosi paljon, tulevaisuustoiveet. Mä näen, että ensi vuosi voi olla tosi mielenkiintoinen. Mä toivon, että mä opin paljon uutta ja saan uusia kontakteja. Ja myös mulla on mahdollisuus tehdä työtä teidän kanssa. Ehkä mä saan uusia ideoita teiltä, mitä voi tehdä yhdessä. Tehdään yhdessä asioita niin hyvin kuin mahdollista ja yritetään olla positiivisia. Toivottavasti pysymme terveenä, koronarokotteet tulee ja toivottavasti maailman tilanne on mahdollisimman stabiili. Toivottavasti talous pysyy edes jotenkin kunnossa, se varmasti ei ole hyvä tilanne, mutta yritämme tehdä parhaamme ja välitetään toisistamme. Yritetään olla mahdollisimman hyviä ystäviä ja ihmisiä toisillemme. Oikein ihanaa vuotta 2021 sinulle ja sinun perheelle, ystäville. Ja mä toivon sulle onnea, menestystä, ihania hetkiä, hyviä kontakteja, hyviä verkostoja ehkä täällä Suomessa tai ympäri maailman ja terveyttä. Hyvää uutta vuotta, nähdään ensi vuonna.